Marin kansan keskuudessa on nykypäiviin saakka säilynyt tarina kylän tytöistä, jotka illanistujaisissa soittivat kilpaa Neidonsarvea. Ja tyttö tuli yhtenä aamuna varhain kylän laitumelle ja puhalsi Neidonsarveen, jonka ääni helkkyi yli peltojen. Silloin kaikki tiesivät, että oli naimisiin menon aika. Tänään olemme Volgan rannalla Marielin tasavallassa Tygödemorkon kylässä. Paikka tunnetaan hyvin säilyneistä perinteisistä tavoistaan sekä omaperäisestä kansankulttuuristaan. On perjantai-aamu, hääpäivän aamu. Sulhasen täytyy aamuvarhaisella tiedottaa koko kylälle tulevasta juhlapäivästään. Sitten naapurinaiset ja sukulaiset ehtivät sonnustautua kansanpukuihin. On erittäin mielenkiintoista, että häävieraiden määrä hääkulkuessa lasketaan vain naisten mukaan, siis naineiden naisten. Naimattomia ei kutsuta kulkueeseen. Pariton määrä naisia lähtee hakemaan morsianta. Morsian mukaan luettuna tulee parillinen luku täyteen. Kuten sanottu, häät aloitetaan perjantaina, koska perjantai on hyvä päivä. Koko kylä on pitkään valmistautunut häihin ja juhlan alkua ei malteta odottaa. Vieraat tulevat sulhasen pirttiin lahjoineen ja onnitteluineen. Vadille asetetaan myös rahaa. Iäisistä ajoista saakka naisemme ovat juhlapäivinä koristelleet vaatteensa ja päähineensä hopeisilla kolikoilla. Hopea suojelee naista pahoilta voimilta, samalla sillä on myös sakraali merkitys. 30 vuotta sitten hopean hinta nousi niin korkeaksi, että hyvin paljon koruja myytiin pois. Onneksi korujen käyttötapaa ei voi myydä. Nykyään ne ovat yksinkertaista alumiinia. Tässä sulhasen sukulaiset laittavat hääruokia. Kansallista keittiötämme ei voi kuvitella ilman kolminkertaisia pannukakkuja, jotka paistetaan ruis- ja vehnäjauhosta. Joissakin paikoissa pannukakuista arvioidaan emännän taidot. Hääruokana pidämme lisäksi rahkakakkuja, joilla nuorelle parille tarjottava hääleipä koristellaan. Häätapamme ovat moniasteiset ja mutkikkaat. Koko hääkulkuetta johtaa häiden vanhin, Mariksi Syanvui. Hän on useimmiten sulhasen setä. Syanvui kestettää häävieraita ja johtaa heitä pirtistä pirttiin. On vielä muuan tärkeä henkilö, jonka arvonimeä en osaa kääntää, ehkä sulhaspoika, joka on sulhasen vanhempi veli. Hänen on oltava aina sulhasen vieressä, ikään kuin henkivartijana, ja astuttava ensimmäisenä morsiamen taloon. Sieltä palatessaan hän tiedottaa sulhasen vanhemmille kovalla äänellä hääparin saapumisesta. Sulhasen vanhempi sisko ja hänen miehensä ovat morsiamen vieressä ja auttavat häntä häätapojen täyttämisessä.
Savush on sulhasen nuorempi veli, joka on hääkulkueen järjestyksen valvoja. Valtamerkkeinä hänellä ovat olkapään yli sidottu huivi ja symbolinen piiska. Juuri hänen ensimmäinen tanssinsa aloittaa hääjuhlan. Huomatkaa yksi asia. Ensin istuvat pöytään vain miehet ja vasta myöhemmin on naisten vuoro. Tämä on patriarkaalinen tapa menneisyydestä, jolloin naisen osana olivat suvun jatkaminen ja kodin kunnossapito. Feminismi ei ole vielä löytänyt tietään tänne. Sulhasen vanhempi sisko kestittää miehiä, jotka ovat menossa hakemaan morsianta. Miehet ovat voimansa tunnossa ja antavat lupauksen olla tuottamatta häpeää suvulleen. Tiedetään, että aikoinaan suvun päällikkö rukoili: hyvä ja suuri Jumala, suuri luoja, heimon äiti. Tänään on häiden alku. Jumalan käsky on mennä naimisiin. Me olemme kutsuneet ihmiset koolle ja lähdemme hakemaan morsianta. Olkoon tiemme valoisa ja turvallinen. Soittaja, soittaja, pane peli soimaan. Mitä parempi musiikki, sitä parempi meidän on laulaa mukana. Rumpali, rumpali, lyö meille tahtia. No niin, lopulta morsiamen noutajat pääsevät liikkeelle. Miehet ovat hääkulkueen kärjessä, selkä edellä. Näin onnistutaan pitämään paha silmä ja pahat henget poissa. Myös hääsaattuen kokoonpano on vanhojen perinteiden mukainen. Saattuen kärjessä on tietysti häiden vanhin vaimoineen, heidän perässään tulevat kummitädit ja sedät. Aivan viimeisenä tulee järjestyksenvalvoja, Savush, laulajien ja tanssijoiden kanssa. Ennen kylää hääsaattue pysähtyy. Se on merkki morsiamen kotitalolle, jotta tieto vieraiden saapumisesta ehtisi ajoissa perille ja että kaikki olisi valmista. Morsiamen talon lähelle on jo tietenkin kokoontunut joukko uteliaita katsojia. Vielä ennen morsiamen kotia Savush muodostaa hääsaattueista tanssiympyrän, jossa häävieraat yrittävät päihittää toisensa tanssilla. Pian ollaan perillä, pankaa aamiainen valmiiksi. Meillä on mukana sulhanen komea, laittakaa valmiiksi morsian nuori. Keskuudessamme elää edelleen pakanallisia uskomuksia, joiden voima ei ole kadonnut mihinkään. Luontomme on yhä vielä elollinen, sen kanssa voi ja pitääkin kommunikoida.
Rakastunut tyttö menee pyhään lehtoon ja sitoo kirjailun kaitaliinan puunoksaan. Koristekuvioon on symbolein ja merkein kirjailtu koko elämä. Jokaisella merkillä on oma ajatus ja merkitys. Siitä voi vieraskin lukea tytön suvun, syntyperän ja syntymäpaikan. Lopuksi neito pyytää puunhaltijalta armoa ja valitsemansa miehen rakkautta. Kolme kertaa astuu Savush morsiamen taloon saadakseen luvan ajaa sisään. Häiden vanhimman on maksettava morsiamesta lunnaat, vasta sitten morsian tuodaan ulos portille ja sulhanen saa käydä rakkaimpansa vierellä. Morsiamen sukulaiset ottavat nuoren parin vastaan rahkalla kaunistetulla leivällä ja kotioluella ja pyytävät käymään sisään. Ensimmäisenä tulevat portista sisään miehet, selkä edellä. Jo portilla häävieraat alkavat tanssia morsiamelle ja sulhaselle omistettua tanssia. Siitä hyvästä morsiamen sukulaiset kestittävät häävieraita ruoalla ja juomilla. Hunajasta ja siitepölystä keitetty sima on täällä edelleenkin hyvin arvostettua. Naiset tulevat morsiamen pihalle laulaen iloisia, usein improvisoituja lauluja. Oi teitä hölmöjä tyttöjä, jotka tahdotte naimisiin. Harkitkaa asiaa ensin kunnolla, että te myöhemmin tulisi katumapäälle. Talon astuessaan naisten on kehuttava sulhasta, mutta myös morsiamen kauneutta ja ahkeruutta. Luoko koristellaan kukkasin, luon alla helisee hopeakulkunen. Me tarvitsemme morsiamen, jolla on ääni kuin hopeakulkusella ja kasvot kauniit kuin kukkasella. Täällä, morsiamen kotipihalla, tanssin aloittaa sulhasen kummitäti. Muhkea tyyny hänen rinnuksillaan merkitsee yltäkylläisyyttä nuoren parin elämäntaipaleella. Vasta hänen tanssinsa jälkeen tanssiluvan saavat muut häävieraat. Myös morsiamen kotona hääpöydässä on tietenkin sama järjestys kuin sulhasen luona. Pöytään istuvat ensimmäisenä miehet. Uskomme yhä noituuteen ja kiroukseen. Joka kohottaa maljan, juokoon siitä ensin itse. Juoma on turvallista, eikä siinä ole noituutta. Nuori pari kestitsee vieraita ja kohottaa maljan heidän terveydekseen. Savush ei juo ennen kuin nuoret ovat suudelleet.
Mitä pidempi suutelo, sitä kestävämpi on rakkaus. Vieras joukko laskee kovaäänisesti suudelman kestoa. Vasta nyt voi Savus nauttia tarjoilusta ja esittää tanssinsa. Morsiamen kummitäden harteilla on nuoren parin siunaamisen pyhä ja salaperäinen tehtävä. Olkoon elämänne auvoinen kuin aamuaurinko. Säästäköön kohtalo teitä pahoilta kieliltä. Puhuttakoon teistä pelkkää hyvää. Kummitäti sitoo morsiamen päähän huivin. Sitä ei saa riisua ennen kuin sulhanen on ehtinyt tupaan. Siellä hänen on nykäistävä huimin reunasta 3 kertaa. Vasta sitten rituaali on kunnolla täytetty. Meillä ovat sekoittuneet pakanuus ja kristinusko. Monet kutsuvat pakanuuttamme myös luonnonuskoksi. Häätavoissa on käytetty molemmista uskonnoista lainattuja rituaaleja, jotka sointuvat keskenään yllättävän helposti. Näissä häissä sulhanen on pakana, morsian taas ortodoksi. Etteivät asianosaiset loukkaantuisi, ortodoksinen siunaus suoritetaan morsiamen kotona. Vastavuoroiset lahjat ovat meidänkin häissämme jo ikivanha tapa. Kummitäti saa lahjaksi huivin. Jotteivät morsiamen pikkusiskot jäisi vanhoiksi piioiksi, kädet liitetään yhteen ja pöytä kierretään 3 kertaan. Ja sitten ulos pihalta. Hyppäys maallisen vallan määräyksiin. Hääseurue käy kyläneuvostossa rekisteröimässä avioliiton. Ennen vanhaan hääperinteessä oli vielä yksi tärkeä ja salaperäinen rituaali. Morsiuspari meni vain lähimpien sukulaisten kanssa pyhään lehtoon, jonne oli kutsuttu myös Kart, luonnonuskon pappi eli kylän viisas. Siellä Kart uhrasi jumalille morsiamen ja sulhasen onnellisen elämän nimeen linnun, vaikkapa hanhen tai sorsan, riippuen siitä, oliko kyseessä mies vai naisjumala. Lintu tuotiin lehtoon huiviin sidottuna, uhrauksen jälkeen huivi jätettiin hiiden oksalle. Tämä oli viesti jumalille. Toisia häävieraita toimitukseen ei päästetty. Ortodoksien häät jatkuivat tietenkin kirkossa. Valitettavasti kyläneuvoston sihteeri ei pysty korvaamaan entisaikaisia mahtavia kirkkohäitä. Arkisessa työhuoneessa pidettäviä häitä ei voi mitenkään sanoa kansanhäiden perinteitä noudattaviksi. Jo pelkästään se, että valtiovallan edustaja puhuu puhdasta Maria, on erikoista ja juhlallista ja korvaa häävieraille kaiken muun.
Nyt sielussanne on kevät, mutta sitä seuraa kesä, sitten syksy ja talvi. Hiuksenne käyvät valkoisiksi, kasvot ryppyisiksi. Oletteko silti valmiit astumaan avioliittoon? Miksi tarvitsisimme kyläneuvostoa, kun meillä on niin mahtava morsiuspari ja häät täydessä vauhdissa? Virallinen toimitus on ohi. Nyt palataan hääjuhlien alkuun. Sulhasen kotiin. Sulhasen äiti ottaa morsiusparin vastaan leivällä ja rahkapiirakalla. Mutta ennen kotipihalle saapumista kummitati levittää maahan kangaspakan ja panee sen päälle tyynyn, joka, kuten edellä näimme, merkitsee hyvinvointia ja turvallisuutta hääparin elämäntaipaleelta. Ennen vanhaan häitä vietettiin 3 päivänä peräkkäin. Nykyään on selvittävä 2 päivässä. Toisena päivänä morsian paistaa 3-kerroksisia pannukakkuja ja kestitsee lähimpiä sukulaisia. Mystisestä Neidonsarvesta kerrotaan vielä sitä, että naimisiin menon jälkeen sitä ei enää soitettu, vaan se jäi perintönä odottamaan jälkipolvia.